No niin, ja sit unboxiin saapuu Intelin i9. Core. Unlocked. 12. sukupolvi kyseessä. Sen lippulaivamalli 12900K. No itse asiassa ei ihan lippulaiva lähes. 30 megan välimuisti LGA 1700 kanta. Speksit ilmestyvät ruutuun nyt. Tämä on mielenkiintoinen paketti. Minä en tiennyt, että ne lähettävät minulle tällaisen sieltä. Että, niin kuin, siis täällä on tämmöinen piikiakko ikään kuin sisällä. Ja ilmeisesti tämä on vähän niin kuin tämmöinen show-juttu. Siinä toivotaan sitä, että tämä tehtäisiin tämä video ilmeisesti. No, tehdään tämä video nyt sitten. Tietoja. Tässä on uutta ajatusta siitä, että miten tämä voitaisiin, miten prosessori voitaisiin tehdä nykyaikana. Ja tässä on sitten lähdetty leikkimään näillä ytimillä. Ja niitä on jaettu. Sit eri tavalla, ja tuosta mun spekseistä, mitä mä tuohon laitoin listaa, varmaan näkyy vieläkin ruudussa, niin siitä kerrotaan sitten enemmän, mutta me mennään nyt avaamaan tämän, koska nyt kiinnostaa ihan toden teolla se, että mikä tämän homman nimi on tässä paketissa. Avasinkohan mä sen näin, että näin se pitäisi sitten täältä kulmasta tulla. Tässä ei siis ole mitään sen kummosempaa, tää on vaan tämä pahviosa on tämänlainen, mutta tästä tää varmaan kuuluu jotenkin avata vai vedetäänkö tää täältä. Miten tää tulee täältä pois? Haluatko kertoa minua? Aha, jotain alkaa tapahtumaan. Alkaako sittenkään? Avataanko tämä tästä? Joo, kyllä se avataan. Joo. En uskaltanut vaan käyttää voimaa ihan heti, mutta joo. Näin se täältä aukeaa ja piikiakko tulee esiin. No tämähän on tämmöistä muovia vaan, mutta siis ikään kuin piikiakko. Jaha, joo. Onko täällä mitään alta? On, onhan siellä. Sieltä löytyy pieni lehdykkä jostakin. Mitäköhän siinä nyt sanotaan sitten olevan? Tuossa on muuten sitten se tarra, että jos tarran haluaa, niin sen saa sitten tästä lehdykästä, missä näkyy sitten, että on i9. Joo, tämä ilmeisesti on vaan varanti. Itse asiassa kyllä tässä vähän kerrotaan, että kuinka se asennetaan sitten. Erittäin tärkeää tietoa, koska jos tuo asennus menee väärin, niin sitten sulla ei ole enää prosessoria ja mahdollisesti ei edes emolevyä enää. Että lukekaa tarkasti. No, tässä nyt sitten on. No, tässä nyt sitten on tämä piikiakko ja tämä ilmeisesti vaan nostetaanko vai pyöräytetäänkö sinun Intelin logo ja tyylikkäästi se tuossa nyt loistaa, mutta joo, kyllä se käännettiin. Rullataan auki ja täältä pitäisi itse prosessorin ilmestyä ja niinhän se teki. Onpa se pieni verrattuna tuohon mun nykyiseen prosessoriin, mutta täältähän tulla paljastuu. 12900K. Joo, kyllä. Ja täällä on sitten prosessori itsessään. On se kaunis, onhan se teknologiaa. Mielettömän älyttömänkin tyylikästä teknologiaa ajatellen, että mitä kaikkea tämä sisältää. Tämä pieni, onko se nyt sitten piikimpale? Katsotaas. Näin. Voi hitsi. Tämä maksoi pyöreästi noin 700 euroa, 600 jotain euroa. Joo, olisin voinut tietenkin odottaa sitä toista sukupolvea, mutta tai 13. sukupolvea, mutta tarve oli nytten koneelle, niin hankinpa tämän nyt sitten saman tein sitten näin vain. En odottanut enää, en pystynyt enää odottamaan. Mä laitoin sen kai väärinpäin, en mä tiedä. Mutta joo, tämä nyt on täällä. Tämä on, se menee tuohon emolevyyn ihan kohta. Ja tästä nyt sitten tulee kai joku hyllykoriste.
Onhan tämä ihan kiva, mutta joo, siis en mä tiennyt, että tämä on niinku se ihan niinku niiden retailimyyntilaatikko, että mä oon nähnyt noilla tubettajilla ja muilla tommasilla tällaisia näin, mutta nyt mullakin on se tämmöinen. Jos mä olisin tämän tiennyt, että se bokset tarkoittaa tätä, niin ehkä mä olisin sitten ottanut sen mallin, missä tätä ei ole, että olisin. Mullehan toi prosessori on tärkein, ei niinkään tää tämmönen hölynpöly. Onhan toi hauska. Onhan se hauska. Mut siinä joo. Nyt on 12900K i9. Mahtavaa se on mulla ja mä saan kohta tehoa, tehoa ja tehoa. Tässä kivessä sitä on. Tehoa. Ei muuta tarvita. Ei ainakaan noita kissankorvoja. No niin. Siinä se on. Nonni, nonni. Hyvä homma. Seuraavaan.